30 oikein hyvää keskiviikkopäivää Suomen Popilta. Raaka-aine yhtye kävi tuossa eilen mun vieraana ja bändi kävi kertomassa ihan mielenkiintoisesta kiertueesta, joka heillä nyt starttaa tänään. Todella tavataan on tämän rundin nimi ja sain ämpärin eilen, kun he tulivat tuliaiseksi. Kaikenlaista on saanut, mutta en koskaan ämpäriä. Sekin liittyy jotenkin tähän. Kimmo Sainio ja päivän pop-vieras. Raaka sekä aine, voidaanko sanoa, Tommi ja Jussi? Kyllä näin on, morjesta vaan. Joo, moi moi. Eli teillä alkamassa aika mielenkiintoiset jutut. Ensinnäkin tähän mennessä, miten kesä on mennyt? Me ollaan jo heinäkuun puolella. Kun tässä pääsisi pikkuhiljaa noissa niin kuin oikeassa töistä välin nauttii kesäloman puolesta, niin pääsisi keskittymään tähän olennaiseen, eli rock'n'rolliin sitten siitä eteenpäin nyt. Se on näin. Itselläni ihan alkoi virallisesti eilen. On hienoa se. Se on mukava. Se on mahtavaa. Mä kerron kanssa fiilikset tuossa ensi maanantaina, kun se alkaa Suomi Popin festareiden jälkeinen elämä, niin se on 4 viikkoa kesälomaa, mutta sitä odotellessa vielä. Mutta teillä on aika erikoinen tää teidän kiertue, se alkaa huomenna ja mä en tiedä, miten tää ämpäri nyt tähän olennaisesti liittyy, mutta mä sain ensimmäiseksi teidän ämpäriin, kun me nähtiin. Ja tässähän on keikkakalenteri itse asiassa. Kyllä. Totta kai täytyy keikkakalenteri jokaisesta ämpäristä löytyä. Ja totta kai. Toreilla tavataan, rundi starttaa tosiaan huomenna ja siinä olisi niin paljon kuin 5 päivää ja 11 keikkapaikkakuntaa. Ja Lahdesta tietenkin bändin kotipaikkakunnilta startataan huomenna aamulla 10 aikaa kiertämään toreja ja se on vähän niin kuin M95, Never Forget ja Toreilla tavataan. Kyllä, juuri näin. Sieltä se lähti se ajatus viime syksynä. Jussilla oli varmaan joku hyvä story tuosta ämpäristä. No joo, Missä se raaka-aine on? No se ei vielä. Niin, jokainen saa mielikuvituksella keksiä omia raaka-aineita sinne. Mutta itse asiassa ämpärin firmakin sanoi, että katoppas, että siinä lukee myös raaka-aine on mainittu siellä kierrätysmateriaalissa. Joo, kyllä. Joo. Kato, raaka-aineena. Kyllä. Kyllä, tää. Tupla mainos. Jätkät on keksinyt vuosisadan ideaa. Joo. Mikähän ei ole niin hienoa ja haluttua tavaraa kuin ilmanen tavara, että niin. Sitä olisi nyt tarjolla 50 kierrätysämpäri joka keikkapaikkakunnalle. Että. Niin ja se, että se on vielä pantillinen, että tämä firma, mikä näet teki, niin ne sanoi, että aikaisemmin niillä pelattiin futista suunnilleen, että siis ne keksi ton pantillisuuden, että ne voi sitten palauttaa ja siitä saa jonkun verran rahaa takaisin. Ihan mukaan. Ei se väärin ole. Ei oo. Mites tää